Koko kevään ja kesän pahoista vatsavaivoista kärsinyt Kiira Korpi tietää vihdoin, mistä kivut johtuvat. Ruokatorven tulehdus ja sitten lievä vatsakatari ja jotain vähän muutakin. En oikein ole ihan varma tuosta diagnoosista, mutta kuitenkin sain nyt hyvät lääkkeet siihen ja sillä se on ollut parempi. Sairastelu on vaikuttanut myös opiskeluun, mutta urheilun ohella toisesta suuresta tavoitteestaan Korpi ei ole suostunut tinkimään. Valkolakki on tamperelaiselle tärkeä saavutus urheilunkin kustannuksella. Totta kai nyt syksyn kisoihin pitää lähteä vähän eri asetelmista ja sen lisäksi, että mulla on näitä sairasteluja ollut, niin nyt mulla on ylioppilaskokeetkin tässä syksyllä, 3 kirjoitukset ja on sillai vähän nyt painopistettä siirtänyt niihinkin, että saisin sen kunnialla läpi. Kevään EM-kisoissa Korpi uskoo olevansa jo mitalikunnossa. MM-karkeloissa tavoitteena on ponnistaa 10 joukkoon. Onko Kiira Korpi nyt entistä enemmän taistelijaluonne näiden vaikeuksien jälkeen? No toivotaan, että kyllähän nämä aina sillai ottaa koville, mutta varmasti kun sitten vaan jaksaa tsempata ja selviää niistä, niin on sitten entistä vahvempi.